Heippa YouTube! Ette ehkä oo odottaneet jotain videota kenties. Joona, missä Rupertin kosta? Hei, missä Rupertin kosta? Kielkää, minä olen odottanut Rupertin kosta joka huon. Okei. Mä oon hirvee. Mutta mä voin selittää. Silloin kun kesä alkoi, mä luulin, että mulla tulisi olemaan todella paljon aikaa taas tehdä videoita. Mutta näin ei käynytkään. Ja jotkut on saattanut huomata, että 3 viikkoa multa ei oo tullut mitään. Ja mistä tää kaikki johtuu? Mulla on tapahtunut todella isoja elämänmuutosasioita ja nyt mä haluan teille kertoa niistä, koska mä oon todella innosaan. Alkuperäisen suunnitelman mukaan mun olisi pitänyt muuttaa joulukuussa pois Rovaniemeltä, mutta sen sijaan mä muutinkin viime viikolla pois Rovaniemeltä. Elikkä hyvästi Rovaniemi, mä en enää oo tulossa takaisin, koska on tapahtunut jänniä asioita. Tässä on vielä Rovaniemen kämpästä tällainen ennen jälkeen kuva ja totta kai se on sinänsä haikea, koska mä kuitenkin tykkäsin olla Rovaniemellä ja jotenkin kun alkoi ottamaan niitä teidän lähettämiä piirustuksia seinältä, tuli sellainen vitsit, mä oon 3 vuotta alun ettei seineen sisällä, miten siistiä se onkaan, mutta ajat muuttuu. Ja ajathan muuttuu nimenomaan sillä lailla merkillisesti, että musta tulee avomies. Mä aloin miettiä sanana avomies, se kuulostaa niin aikuiselta ja niin pelottavalta. Kaikki alkoi siitä, että Emppu sai tietää, että se tulee Ylivieskasta muuttamaan Jyväskylään. Ja mä olin sille, että okei, se on fine, se tulee asumaan siellä 5 vuotta yksin. Ja sitten joulun jälkeen, kun mä oon valmistunut koulusta, niin mä tuun muuttamaan sinne saman katon alle. Homma kuitenkin nopea eskaloitui siihen, että mä aloin tutkimaan tarkemmin mun koulujuttuja. Ja kävi selväksi, että mä pystyisin etänä opiskelemaan loput mun opinnoista Rovaniemeltä. Ja sen vuoksi mä saman tien nakkasin Rovaniemen kämpän pois ja me katsottiin kämppä Jyväskylästä ja nyt meillä on yhteinen kämppä Jyväskylässä ja mä oon niin innosaan siitä ja mä tuun todennäköisesti ensi viikolla tai 2 viikon päästä muuttamaan myös sinne Jyväskylään ja meillä tulee olemaan maailman mahtavin koti. Mä oon todella innosaan siitä meidän kodista ja mä oon niin innosaan, että se on nimenomaan Jyväskylä, minne me muutetaan, koska siellä me ollaan ensimmäisen kerran tavattu Empun kanssa ennen kuin me edes seurusteltiin tai mitään. Wow, sorry, oli pakko vaihtaa paikkaa, koska aurinko alkoi ikävästi paistaa. Eli mä ja Emppu muutetaan Jyväskylään, meillä on yhteinen katto pään päällä, elikkä mä oon sen avomies ja se on mun avovaimo ja näin. Mutta mitä muuta? Mistä asiasta mä oon kaikista eniten innosaan? Siitä, että se koti tulee olemaan uskomattoman hieno. Ja se on niin puhdas, siellä on sauna, hyvät keittiötilat, tosi hyvät kaappitilat, hyvä olohuone, hyvä makkari, hyvä parveke. Ja ennen kaikkea siellä tulee olemaan mun oma työhuone, eli koska se on 3 siellä on 1 vapaa huone, se tulee olemaan pelkästään mun käyttöön työhuone, eli se tarkoittaa sitä, että viimeistään kun mä oon saanut tehtyä kaikki mun opinnot, mä alan tekemään työkseni YouTube-juttuja, tai en tiedä onko ihan täysin työkseni, mutta kuitenkin silloin mä tuun täysin vaan keskittymään siihen, että mä teen videoita. Ja käsittääkseni siinä vaiheessa mulla pitäisi olla chanssit niin, että mä pystyisin myös sillä saamaan tarpeeksi tienestiä, että me pystyttäis elämään siellä. Ja se kuulostaa tällä hetkellä uskomattoman siistiltä, että se olisi edes mahdollista. Oikeesti miten siistiä? Totta kai siitä mun täytyy pelkästään teitä kiittää, että te ootte kiinnostuneita katsoa näitä videoita, mutta sua voisin retuuttaa siitä, että pilaat ääniraidan. Mä tuun tietysti tekemään kämpän esittelyvideoista, kun meillä on se kämppä valmiina, mutta yksi kaikista siisteimpiä juttuja, mistä mä oon hypenää, se, että työhuoneessa tulee olemaan Super Mario-sisustus, te tuutte näkemään. Kuitenkin mun pitää vielä jaksaa keskittyä, mun pitää ensin tehdä kouluhommat ja sitten vasta keskittyä täysillä YouTubeen. Eli vaikka mä opiskelen etänä, se on kuitenkin opiskelua ja mulla on vieläkin se 1000 opinnäytetyö tekemättä. Eli käytännössä nämä viime päivät me ollaan ehitty vaan Empun kanssa uutta kämppää, mä oon järjestellyt mun Rovaniemen asioita, mä oon hakenut kaikki mun kamppeet Rovaniemeltä, me ollaan heitetty meidän kamppeet Jyväskylään, ollaan muutettu myös Emppua pois ja tämän vuoksi mä en oo pystynyt 3 viikkoon tekemään videota. Tää kaikki on tapahtunut niin nopeesti. Mä oon samalla iloinen siitä, koska mä oon aika spontaani ihminen kuitenkin, niin mä tykkään siitä, että asiat tapahtuu nopeesti. Ja nyt viimein mä saan rauhoittua ja nyt mulla on taas aikaa tehdä myös videoita. Ja sen vuoksi myöskään Rupertin kostoa ei oo tullut, mutta ei hätää, me ollaan oltu Samin kanssa yhteydessä, että milloin me lähdetään kuvaamaan se. Ja me ollaan itse asiassa kuvattu jo siitä jonkun matkaa, mutta nyt ei olla taas 3 viikkoa kuvattu, niin mä vähän häiritsee, kun mun hiukset on esimerkiksi kerennyt kasvaa, niin te tuutte huomaamaan, että mun hiukset yhtäkkiä kesken video vaan kasvaa. Ja silleen sitä ylipäätään siitä on ollut hirveä hype, niin mä halusin äkkiä saada tehtyä sen. Lisäksi se on ehkä vähän liikaa lähtenyt ylihypeksi, koska se kuitenkin tulee olemaan täysin normaali video, ei mitenkään super magical spesiaalinen. Mutta kuitenkin kiitoksia teille ja mä arvostan sitä, että te olette jaksaneet näin kauan odottaa ilman, että on tullut sen isompaa hälsinkiä, en saa puhua. Se merkkaa mulle paljon ja heti kun mä saan tän häslingin tehtyä pois, niin sen jälkeen viimein mä pääsen taas keskittymään oikeaan elämään, koska tää on ollut hirveetä stressimyllyä viimeiset 2 viikkoa. Joten vielä viimeisen kerran
Tämä on mun kamerajalka. Vielä viimeisen kerran pahoittelut ja vielä viimeisen kerran odotellaan Rupertin kostoa ja kaikkia muita videoita. Mulla on niin läjittäin ideoita. Palataan seuraavassa videossa. Nähdään ihan pian. Ollaan Aafsame ja kaikki vauhtia.